kovalla. Ainakin kuuluu. Tosiaan tervetuloa joulukuun Häksän Häköys-tapahtumaan. Kiva, että olette tullut sankoin joukoin paikalle. May I ask how many people here don't speak Finnish? Could you raise your hands? A couple. So I'm sorry to tell you that our first speaker will be speaking in Finnish, but maybe your mate will translate to you. But then our second speaker will be speaking in English. So that'll be fine. I'll just ask my normal question. Kuinka moni täällä katsoo olevansa toimittaja, journalisti? Laittakaa käsi ylös. Eli hack. Aika vähän. Kuinka moni on hacker, koodari, joku muu, mikä? Valtaosa. Kuinka moni ei katso kuuluvansa kumpaankaan kategoriaan? Henkilökunta. Hienoa, mahtavaa, että olette tullut paikalle. Jussi esittelee illan puhujat. Joo, hyvä. Tervetuloa munkin puolesta vaan paikalle. Tosiaan, edellinen puhuja oli siis tosiaan kirjailija Johanna Vehkoa. Mun nimi on Jussi Pullinen. Olen siviilissä silloin, kun en ole täällä, niin olen tuossa yläkerrassa Helsingin Sanomissa duunissa. Tervetuloa munkin puolesta tähän vuoden viimeiseen Häkersiin. Meillä on tänään mahtava setti. Ennakkotiedoissa kerrottiin, että meillä on toisena puhujana puolustusvoimista Katariina Kandolin. Hän on varsinaisesti sairastunut eikä ole tänään täällä paikalla. Mutta me aloitetaan ihan mahtavalla puheenvuorolla, joka meille tulee pitämään F-Securen tutkimusjohtaja, eikö niin? Mikko Hyppönen, joka ei luultavasti esittelyä tälle salille oikeastaan kaipaa. Hän on puhunut haittaohjelmista valtioiden käytössä. Ja hänen jälkeensä meillä sitten tosiaan on sairaustapauksen vuoksi tullut peruutus, mutta ei hätää, koska tilalla on vähintään yhtä kiinnostavaa settiä, jonka Johannes tästä vierestä esittää. Hei vaan kaikki rakkaat ihmiset minunkin puolestani. Tosiaan meillä on puhujana Giannina, tuossa pitää oikein tarkistaa Segnini, menikö, was it right, Segnini? Segnini, okei, tää ei oikein mennyt tää paikallinen mulle, mutta Costa Ricasta tutkiva journalismi, joka tekee paljon datajournalismia, ja hänen aiheena oli mun mielestä erittäin kiinnostava Zero Waste Data Cooking, right? Right. Yeah, so we will learn about what that means later on. Okei, ei kai tässä muuta kuin tarttukaa juomiin ja päästetään Mikko irti. Puheenvuoron jälkeen voi varmaan esittää sitten kysymyksiä ja kommentteja ja muita. Joo, anteeksi, jos ja kun haluatte twiitata täältä, niin ollaan käytetty hashtagia, joka on HHHKI. Se voi näppärästi päätellä tästä Hackers Helsingistä. Establishment on estänyt wifin käyttämisen, eli 3G:llä mennään. Kiitoksia oikein paljon. Oikein hyvää iltaa minun puolestani. Nimi on tosiaan Mikko Hyppönen ja vietämme seuraavat pikkasen reippaat puoli tuntia. Aikaa vähän enemmän nyt, kun Katariina joutui perumaan minun parissani. 21 vuotta on nyt mennyt minulla virusten, trojalaisten, takaporttien, roskapostin, phishingin ja muiden asioiden parissa. Mutta tässä sessiossa kavennetaan fokusta ja puhutaan nyt vain valtiollisista asioista. Ja se on ilmiö, jota en olisi osannut ennustaa lainkaan 10 vuotta sitten. Jos joku olisi 10 vuotta sitten tullut sanomaan, että vuonna 2012 säännöllisesti nähdään haittaohjelmia, takaportteja, trojalaisia, valtiollista verkkovakoilua, valtioiden tekemiä haittaohjelmahyökkäyksiä, jopa
ydinjärjestelmien tartuntoja, joten takana on vieraat valtiot, niin se olisi kyllä kuulostunut enemmän tämmöiseltä leffajuonelta kuin todellisuudelta, mutta näin tässä on todella käynyt. Ja tämmöisenä niin kuin johdantona Pullisen Jussi twiittasi eilen tämmöisestä Helsingissä olevasta helikopteriharjoituksesta ja linkkasi tuonne Puolustusvoimien sivuille, jossa puhutaan tämmöisestä sotaharjoituksesta. Ja se, mikä tässä oli huomionarvosta, oli tämä urli puolustusvoimat.fi kautta jotakin. Ja tähän sitten välittömästi tuli Markus Peukkurilta huomio, että se on huomattavan pitkä, että onko siinä koko sivu pakattuna. Siinä on varmaan juurikin joku tämmöinen tarkkailuohjelma. Ja todella näin siinä varmasti VTT vahvistaa tänään. Mutta kun me puhutaan tästä koko kuviosta, tai jos nyt tänään puhutaan pelkästään valtiollisista asioista, niin se mitä me siis jätämme pois on nämä muut hyökkäysten lähteet. Ja yksi asia, mikä on tietysti hyvä sanoa ihan ääneen, on se, että tämmöisiä vanhan hyvän ajan teini harrastelija haittaohjelman hyökkäyksiä ei nykyään nähdä enää ollenkaan. Ne on mennyt aikaa. Silloin kun minä olen aloittanut virusten tutkinnan, niin tyypillinen viruksen kirjoittaja oli 15-vuotias räkänokka, joka kirjoitti niitä huvikseen. Näitä ei enää ole. Ne on kaikki hävinnyt. Kaikilla on nykyään joku motiivi. Ja siellä se tärkein ryhmä ja suurin ryhmä on rikolliset, eli rahan teko haittaohjelmilla. On se sitten pankkitrojalaisia tai lunnastrojalaisia tai luottokorttivarkkauksia tai joku muu rahantekomekanismi. Sitten on toinen ryhmä, joka on aika lähellä niitä vanhan hyvän ajan harrastelijoita, eli erinäköiset aktivistit, eli siis Anonymous, Anomuumit täällä Suomessa, tai Antisek, tai muut vastaavat ryhmittymät. Mutta ero näihin vanhan hyvän ajan harrastelijoihin on se, että heillä on motiivi, heillä on selkeä syy tehdä sitä, mitä he tekevät. Heidän motiivinsa vaan ei ole rikastuminen, vaan protesti, tai joku poliittinen motiivi, tai joku vastaava. Mutta sille löytyy vähän parempi peruste kuin näille 80-luvun harrastelijoille, joilla ei ollut mitään motiivia. Ja sitten tosiaan tämän päivän aihe, eli nämä valtiolliset hyökkäykset. Ja noista rikollisista nyt otin yhden esimerkin, koska kaveri on tänään ollut otsikoissa. Anton Nikosevic, FBI, yhdessä Facebookin kanssa toteutti Suomen aikaa noin 24 tuntisesti operaatio, missä otettiin alas 12 maassa Jahos botnetin osia, jotka liittyy Coopface-haittaohjelmaan, joka liittyy taas tähän venäläiseen kaveriin. Rahamäärät, mitä tällä kyseisellä haittaohjelmalla on tehty, liikkuu miljoonissa tai kymmenissä miljoonissa. Eli tämä verkkorikollisten kyky tehdä hyökkäyksiä on nykyään kovin hyvä, koska heillä on varaa investoida isoja rahoja näihin haittaohjelmiinsa, ja se tekee taas sitten meidän puolustajien työstä aika vaikeaa. Aktivisteista tai haktivisteista tai anonymouksesta en myöskään puhu sen enempää, mutta kun on hyvä huomata se, että tämä on täysin globaali liike, mikä tarkoittaa, että se on myöskin täysin tuttu ilmiö täällä meillä Suomessa. Suomessa on laajapäin alan edustajia, mitä löytyy kyllä. Mutta sitten kun mennään pelkästään tähän valtiolliseen kuvioon, niin sekin jakautuu aika moneen eri alahaaraan. Siellä on valtiollinen vakoilu, eli valtioiden toteuttamat vakoilut, jotka tehdään kokonaan tietokoneella tai tietojärjestelmillä tai haittaohjelmilla tai takaporteilla. Siellä ihan omana alaosanaan, mistä en aio puhua enempää, on sitten tämmöiset laitteistotakaportit, niin kuin vaikka nyt Huaweita ja ZTEtä. Kiinassa on syytetty, että he jättävät laitteisiinsa tahallaan reikiä, jotta Kiinan tiedustelu tai Kiinan armeija PLA voisi hyödyntää näitä reikiä sitten tiedustelussaan. Tästä ennen kaikkea yhdysvaltalaiset kiinalaisia valmistajia syyttää. Ja huoli on siellä kova, koska nämä on hyvin suuria valmistajia. Ja vastaa, esimerkiksi Huawei-reitittimet vastaa ison osan koko internetin liikenteestä. Mutta ihan samalla tavalla voisi kuvitella, että Kiinassa kannetaan huolta siitä, että jos jenkit kantaa huolta siitä, miten tämmöiset kiinalaiset teknologiafirmat on kovin lähellä Kiinan hallitusta, niin kyllä varmaan kiinalaisetkin kantaa huolta siitä, miten yhdysvaltalaiset teknologiafirmat, niin kuin vaikka nyt Cisco ja Microsoft ja Google on kovin lähellä Yhdysvaltain hallitusta. Ja tämmöinen mielenkiintoinen havainto, minkä teen, kun jäin tätä miettimään, kaikkein tärkein piiri valmistaja maailmassa, Intel. Kävin oikein erikseen katsomassa, missä Intel tekee piirinsä, mitä meidänkin kaikkien tietokoneiden sisällä on. Me tehdään melkein kaikki Jenkeissä. Kaikki elektroniikkavalmistus siirtyy kaukomaille, ennen kaikkea Kiinaan. Intel ei ole siirtynyt. Intelillä on 7 piiritehdasta Jenkeissä. Ja sillekin varmaan on joku syy. Mutta näitä haittaohjelmien tai takaporttien avulla tehtävää toimintaa, niin siellä on tosiaan vakoilu yhtenä tärkeänä osana. Ja kun lähdetään puhumaan vakoilusta, niin on hyvä tehdä semmoinen huomio, että kun puhutaan
Heti kun mennään puhumaan näistä asioista, niin semmoinen termi, mitä heitellään kovasti ympäri, on cyber war. Tämä on tämmöistä verkkosotaa tai kybersotaa. No, vakoilu ei ole sota. Vakoilu on tiedustelua. Tiedustelua tehdään aina. Sitä tehdään syvän rauhan aikana, tehdään kriisin aikana, tehdään aina. Se on tietysti tärkeämpää kriisiä ja sotien aikana. Mut se, että vakoilu on siirtynyt verkkoon, ei mitenkään tarkoita sitä, että kybersodasta on tullut todellisuutta. Vakoilu ei ole sota. Mutta vakoilu on kyllä mennyt verkkoon. Ja se on ihan selvä, minkä takia vakoilu on mennyt verkkoon, koska vakoilu on tietojen keräämistä. Ja kun tietoja kerätään, niin ennen vanhaan se tarkoitti, että siis piti päästä kiinni siihen tietoon, joka oli fyysistä. Se oli paperille tulostettua tietoa, joka oli jossakin kaapeissa tai kassakaapeissa, ja siihen piti päästä fyysisesti sen luo. Ja näinhän tämä ei enää ole. Nykyään kaikki tieto on dataa tai tietokoneilla, nyt ainakin tavallaan toisella olevaa tietoa. Ja tämä tarkoittaa, että ehkä helpoin tapa päästä siihen kiinni on joku muu tapa kuin fyysisesti sinne datan luokse meneminen. Ja sitten on näitä valtiollisia hyökkäyksiä, joissa kohteena ovat valtion omat kansalaiset. Näitä nähdään ennen kaikkea Lähi-idässä ja jossain eri Aasian maissa. Eli hyvä esimerkki nyt vaikka Iran, joka hyvinkin tarkasti valtiona vahtii omien kansalaistensa tekemistä ja vahtii vallankumouksellisia ihmisiä tai toisen ajattelijoita. Tätä tehdään sekä ihan internet-liikennettä seuraamalla, että myöskin käyttämällä haittaohjelmia heidän koneettensa saastuttamiseen, jotta päästään kiinni niissä oleviin tietoihin. Mutta tätä tehdään myöskin lännessä, tehdään myöskin ihan demokraattisissa maissa. Samantapaista tapahtumaa tullaan jossain vaiheessa tekemään varmaan myöskin Suomessa. Tiedän, että Suomessa viranomaisilla on mielenkiinto tämmöisiin työkaluihin rikostutkinnan työvälineen. Ja tämähän on täysin loogista, koska jos me ajatellaan rikostutkintaa, niin jo vuosikymmeniä sitten, jos jotain henkilöä epäiltiin rikoksesta ja rikos oli tarpeeksi vakava, niin hänen puhelimensa pantiin kuunteluun. Eli siis ennen vanhaa lankalinja pantiin kuunteluun. Oikeuden päätöksellä operaattori pistää sen, kytkee sen eri pöytään kiinni ja rupeaa seuraamaan puheluita. No, kun siirryttiin kännykkäverkkoihin, niin tästä tuli arkipäivää. Kännykkäpuheluita kuunnellaan nykyään koko ajan Suomessa oikeuden päätöksellä. Ja viimeisen reilun 5 vuoden ajan on myöskin kuunneltu internetyhteyksiä. Eli jos jotain henkilöä epäillään rikoksesta, niin operaattori, Sonera tai Elisa tai Velho tai kuka onkaan, oikeuden päätöksellä pistää kyseisen henkilön internetliittymä kuunteluun ja kuuntelee, nauhoittaa kaiken verkkoliikenteen, kaikki sähköpostit, kaikki surffaukset ja näin edelleen. Mutta tämmöinen nauhoittaminen on yhä vähemmän hyödyllistä viranomaisille, koska ihmisten liikenne on yhä enemmän salattua. Ja nyt en puhu mistään torreista tai VPNistä, vaan ihan jokapäiväisistä palveluista niin kuin Google ja Gmail, koska ne on siirtynyt SSL:n taakse, eli että se urli on https://gmail.com. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun operaattori nauhoittaa sen liikenteen, niin operaattori saa kyllä sen liikenteen, mutta se on kryptattua. Ja siitä ei ole mitään hyötyä operaattorille eikä viranomaisille. Ja tämä on viranomaisista kovin ärsyttävää, koska he nimenomaan haluaisivat seurata sitä liikennettä, joka nyt sitten on salakirjoitettua. Ja oikeastaan ainoa helppo tapa päästä kiinni siihen salakirjoitettuun tietoon on panna sinne kohteen koneelle trojalainen, joka sitten nauhoittaa sen liikenteen siellä käyttäjän omalla koneella, jolloin se vielä ei ole salakirjoitettua. Ja tätä tehdään Jenkeissä, Hollannissa, Saksassa, ehkä Englannissa, on vähän epäselvää, että tekevätkö vai eivätkö tee. Mutta ennen kaikkea Saksassa ollaan oltu kovin aktiivisia tämän kanssa. Siellä tämä R2D2 nimellä trojalainen, tunnetaan myöskin nimellä Bundestrojan, on ollut ahkerassa käytössä, ei pelkästään BFK, eli Saksan keskusrikospoliisi, vaan myöskin esimerkiksi Tullin puolesta. Siellä on tullausrikoksia tutkittu tämmöisellä haittaohjelmilla, missä viranomaiset saastuttaa ihmisten läppäreitä, voidaanko seurata heidän läppäreillään sähköposteja, verkkosurffausta ja muun muassa pistää koneen mikrofonin päälle ja nauhoittaa, että mitä siinä läppärin liepeillä puhutaan. Saksan valtion sivuille, kun menee katsomaan, niin sieltä löytyy täysin avoimesti rekryilmoituksia, missä Saksa hakee trojalaisten kirjoittajien töihin työskentelemään valtiolle, kirjoittamaan haittaohjelmia, joiden tarkoituksena on saastuttaa oman maan kansalaisia, mikä tuntuu aika huimalta, mutta tähän ollaan jo tultu. Ja tässähän ei ole mitään ongelmaa lainkaan, jos tätä käytetään tilanteessa, missä sitten löydetään joku henkilö ja tämä henkilö, ketä tutkitaan, oikeasti osoittautuu syylliseksi. Ja tällä voidaan nyt pysäyttää vaikka joku terrori-isku tai mikäli kouluammunta. Sittenhän tämä on ihan loistava juttu, mutta jos tämmöistä työkalua käytetään henkilöä kohtaan ja se henkilö osoittautuukin syyttömäksi, niin on vaikea kuvitella isompaa yksityisyyden suojan murtamista kuin mitä tässä tapahtuu. Minusta tuntuu, että tätä ei ole ihan loppuun asti mietitty, mitä tässä oikein,
ollaan näillä työkaluilla tekemässä. Ja tästä seuraa myöskin se kysymys, että mitäs meidän virustorjuntafirmojen pitäisi tehdä? Pitäisikö meidän tunnistaa, jos vaikka KRP käyttää trojalaisia ottaakseen kiinni rikollisia, vaikka jotain huumeliikalaisia, niin pitäisikö meidän auttaa poliisia ja tahallaan jättää tunnistamatta se poliisin trojalainen? Vai eikö pitäisi auttaa? Kumpi olisi oikea päätös? Ja tämä voi kuulostaa vaikealta kysymykseltä, mutta se ei itse asiassa ole ollenkaan vaikea kysymys. Kyllä me nämä kaikki aiotaan tunnistaa. Ei ole mitään tarkoitusta eritellä valtioiden kirjoittamia ja käyttämiä trojalaisia mihinkään eri listaan. Me tunnistetaan haittaohjelmia, piste. Koska me uskomme, että meidän asiakkaamme haluavat, että me tunnistetaan näitä haittaohjelmia. Koska meidän asiakkaittemme joukossa potentiaalisesti on syyttömiä ihmisiä, joita tämmöisillä haittaohjelmilla voitaisiin syyttä tutkia. Tästä syntyy tietysti kilpajuoksu sitten viranomaisten ja haittaohjelmia blokkaavien firmojen välillä, mutta näin se vaan nyt on. Ja esimerkiksi nämä saksan trojalaiset me tunnistetaan kyllä. Mutta sitten kun mennään tähän valtiolliseen vakoiluun, niin niin kuin sanoin, tilanne on kovin erinäköinen. Sitten kohteena onkin vieraan valtion kansalaisia, vieraan valtion yrityksiä, vieraan valtion julkishallinto. Ensimmäiset haittaohjelmilla tehdyt vakoilukeisit, mitä meillä tutkittiin, niin oli vuonna 2005. Ihan ensimmäinen keissi, muistan hyvin, oli Ruotsissa. Ruotsalainen iso puolustusvälinen valmistaja, meidän asiakas. Sieltä tuli näyte. Sieltä tuli säännöllisesti näytteitä erinäköisistä viruksista ja madoista. Siihen aikaan sähköpostimadot oli vielä iso ongelma. Yleensä ne oli sähköpostimatoja, mitkä oli vain sattumalta päätynyt heille. Mutta sitten tuli yhtenä päivänä näyte, mitä me ei oltu koskaan nähty ennen. Ikinä missään. Se oli vähän outoa, koska yleensä kun joku asiakas lähettää näytteen, niin se ei ole ensimmäinen, mihin se on päätynyt. Mutta tämä oli ensimmäinen. Ja tutkittiin. Ja mikä vielä yllättävämpää, seuraavien päivienkään aikana ei saatu mistään muualta näytettä siitä samasta. Se oli ainoa paikka, missä näyteohjelma tuli. Ainoa paikka, missä tuli näytettä tästä haittaohjelmasta, joka oli poikkeuksellista. Yleensä se leviää, ja leviää vähän laajemminkin. Jolloin me kyseltiin asiakkaalta lisää, että miten tämä oikein teille tuli. Ja he selittivät, että se tuli aivan kumma, että se tuli sähköpostin liitteenä, joo, mutta se oli ruotsinkielinen sähköposti. Ja se tuli yhdeltä meidän asiakkaalta. Ja sitten kun asiakkaan on puhunut, niin se asiakas ei ollut lähettänyt sitä itse, mutta se oli kuitenkin hänen osoitteestaan tullut. Ja siinä puhuttiin ihan oikeista projekteista ja mainittiin ihmisten nimiä ja projektien nimiä ja liitteenä oli Wordin dokumentti. Ja siinä Wordin dokumentissa oli myöskin ruotsinkielistä sisältöä, mutta kun se dokumentin avasi, niin siellä oli exploitti, joka kaatoi Wordin, otti sen koneen haltuun, tiputti sinne trojalaisen ja sen jälkeen se kone oli ulkopuolisen hallinnassa, tai se kone haltuun ottanut hyökkääjä pystyi pääsemään kiinni kaikkiin dokumentteihin, mitä siinä koneessa oli, plus kaikkiin dokumentteihin, mihin tämä käyttäjä heidän lähiverkossaan pääsi. Ja tämä on ihan perus vakoiluhyökkäys, mitä me nähdään edelleen tänä päivänäkin. 7 vuotta myöhemmin tämä on edelleen se peruskaava. Eli kohteelle tulee hyökkäys, joka on alusta asti suunniteltu vain tätä yhtä kohdetta ajatellen. Kohteena ei kukaan muu. Saattaa olla yksi ihminen yhdessä firmassa, jota varten erikseen kirjoitetaan haittaohjelma, erikseen lähetetään sähköposti, josta tehdään hyvin luonteva. Eli tosiaan käytetään paikallista kieltä, spuffataan se jonkun tutun nimiin, asiakkaan, kollegan, kaverin nimiin. Ja tämmöinen viesti menee erittäin hyvin läpi. Vastaanottaja kyllä uskoo, että se on aito viesti, kun se on jonkun tutun lähettämä ja puhuu tosiaan reaalimaailman asioista, mitkä hänelle on tuttuja. Ja nämä dokumentit, joita näissä sähköposteissa lähetellään, niin vaihtelee paljon, mutta yleensä ne on aika teknisiä, eli jotenkin yrittää vakuuttaa sen vastaanottajan, että se on ihan oikea ja aito dokumentti. Esimerkiksi nyt vaikka tässä edestä toista puolustusvälineen valmistajaa kohtaan tehdyssä hyökkäyksessä nähty dokumentti, joka on tämmöinen tekninen speksi virtamuuntajien toiminnoista, joita jossain laitteissa pitää käyttää. Ei ole mulle mitenkään tuttu aihe, mutta varmaan vastaanottajalle ihan täysin relevantti tekninen speksi. Tai Excel-listoja, ihmisten nimiä, puhelinnumeroita, osoitteita. Tässä oli olympialaisten alla nähtiin yksi hyökkäys, missä koodiorganisaatio lähetettiin olympialaisten alustavaan aikataulu. Mutta siinä dokumentissa, joka oli tässä tapauksessa PDF, oli sitten rikkinäinen fontti, joka kaatoi Adobe Reader, joka otti sen koneen haltuun. Tässä on Mantech, yksi Jenkkien suurimpia puolustusvälinevalmistajia. Heitä vastaan tehty hyökkäys, jossa sisäisesti HR-nimissä HR:n käyttämää sähköpostiosoitetta käyttää, lähetettiin henkilökunnalle tämmöinen käyttäjä, tai siis työntekijä tyytyväisyyskysely, hyvin tyypillinen posti. Ihmiset kyllä avaa sen, mutta tässäkin dokumentissa oli trojalainen mukana.
Ja näitä kohteita aika helposti pystyy päättelemään, kun katsoo näitä dokumentteja, mitä me nähdään. Tässä on, puhutaan United Nations, YK:n asioista, tässä puhutaan EU-asioista, tässä puhutaan Maailmanpankin asioista, tässä puhutaan UNICEFin asioista ja niin edelleen. Tässä oli yksi mielenkiintoinen dokumentti, missä oli 3500 toimittajan nimeä, numeroa ja sähköpostiosoitetta eri puolta maailmaa. En itse asiassa katsonut, oliko suomalaisia, mutta pitäisi varmaan katsoa. Ne kohteet on, kun katselee, mihin näitä tämmöisiä hyökkäyksiä tulee, niin tosiaan puolustusväline teollisuus, ei niinkään armeijat itse, vaan puolustusväline teollisuus on yksi hyvin selkeä kohde. Sitten on julkishallinto. Esimerkiksi EU-parlamentti on ollut tämmöisten hyökkäysten kohteena uudelleen ja uudelleen. Ja sitten kolmantena ryhmänä, selkeästi omana ryhmänään, on erinäköiset voittoa tavoittelemattomat ihmisoikeusjärjestöt. Käytännössä aina Kiinan vähemmistöjä puolustavien ihmisoikeusjärjestöjen operaatiot eri puolilla maailmaa, mukaan lukien täällä Suomessa. Eli Tiibetin vapauttamista ajavat järjestöt, Falun Gongia tai Falun Dafaa puolustavat järjestöt, uiguurien asiaa ajavat järjestöt, Taiwanin itsenäistymistä ajavat järjestöt. Nämä on kohteena yhä uudelleen ja uudelleen. Ja tämä on se syy, minkä takia näissä tämän tyyppisissä tapauksissa niin helposti nostellaan Kiinaa sormella. Tämä tulee kaikki Kiinasta. Ja kyllä niistä iso osa varmaan tuleekin Kiinasta. Ja varmaan löytyy linkkejä sitten sekä tiedustelu- että PLA-operaatioihin siellä. Mutta luultavasti siinä käytetään välikäsiä, jolloin mitään sellaista ihan suoraa linkkiä näiden välillä ei pysty muodostamaan. Ja myöskin herää kysymys, että jos näitä hyökkäyksiä nähdään näin paljon, niin tuleeko kaikki oikeasti Kiinasta vai onko osa vaan sen näköisiä, että tulee Kiinasta? Eli jos vaikka minä tekisin tämmöisen hyökkäyksen, niin kyllä minäkin huolehtisin siitä, että siellä olisi kaikennäköisiä pikkuvinkkejä, että se näyttäisi kiinalaiselta. Luodaan ne hyökkäysdokumentit kiinan kielisellä Wordillä, jolloin se näyttää, että se on tehty Kiinassa. Ja pannaan Kiinan aikavyöhykkeet kaikkiin faileihin ja pannaan se serveri, millä datat lähetetään jonnekin Pekingiin. Tämähän on helppo tehdä ja jäljit kyllä näyttää sen jälkeen siltä, että sinne Kiinaan menee, vaikka ei välttämättä menekään. Mutta sitten löytyy tämmöisiä vähän syvempiä aihetodisteita Kiinan linkeistä näihin vakoilukeisseihin. Toissa vuonna Nobelin rauhanpalkinnon sai kiinalainen Liu Xiaobo. Nythän tänä vuonna rauhanpalkinto tuli eilen EUlle, mutta toissa vuonna se oli tämä kaveri, kiinalainen toisen ajattelija, joka kuuluisasti ei päässyt itse noutamaan rauhanpalkintoa, koska hän on edelleen kotiarestissa Kiinassa. Kiinan valtio syvästi protestoi tätä vastaan, muun muassa Suomen hallitus muistaakseni sai kirjeen, jossa erikseen kiellettiin, että Suomi ei saa osallistua tähän palkinnon jakamistilaisuuteen, koska se loukkaa Kiinaa. Ja tämä on sikäli mielenkiintoinen keissi, että reilu viikko sen jälkeen, kun tämä oli julkaistu, että Liu Xiaobo tulee voittamaan rauhanpalkinnon, niin tuonne Nobelin rauhanpalkinnon web-sivuille, eli tälle sivustolle nobelpeaceprize.org murtauduttiin. Sinne murtauduttiin ulkopuolelta. Sitä sivua ei mitenkään näkyvästi muokattu, sitä ainoastaan pantiin yksi ylimääräinen rivi JavaScriptia, josta seurasi se, että kuka tahansa kävijä, joka kävi tuolla sivulla Firefox-selaimella, niin riippumatta siitä, että oliko hänellä kaikki päivitykset ja kaikki turvajärjestelmät ja kaikki virustorjunnat kunnossa, niin jokainen Firefox-käyttäjä sai koneelleen takaportin käymällä tuolla Nobelin sivuilla. Kyseessä oli nollapäivän reikä, johon ei ollut mitään pysäytystä sillä hetkellä. Se hyökkäys ehti olla siellä sivuilla pari päivää, minkä jälkeen tämän sivuston ylläpitäjistä yksi kaveri huomasi tämän hyökkäyksen, tutki tapauksen, putsasi saitin, pisti varoitukset pihalle, purki sen haittaohjelman, teki oikein hyvää työtä tämän tapahtuman purkamisen eteen. Itse asiassa hän teki niin hyvää työtä, että kiitokseksi hänet kutsuttiin Nobelin rauhanpalkinnon jakamistilaisuuteen. Tai tarkemmin sanoen, hän sai sähköpostin, missä hänet kutsuttiin Nobelin rauhanpalkinnon jakamistilaisuuteen. Lähettäjänä Oslo Freedom Foundationin toiminnanjohtaja, New Yorkista käsin toimiva kaveri, jonka nimi on Alex Gladstein, joka lähetti hänelle onnittelu sähköpostin, jonka liitteenä oli kutsu tilaisuuteen. Ja mä soitin tuolle Alexille ja keskustelin hänen kanssaan, ja hän vahvisti kyllä, toi on hänen sähköpostiosoitteensa, toi on hänen signaturensa. Ei, hän ei ole lähettänyt tämmöistä sähköpostia. Ja kyllä, tämä on ihan oikea kutsu ihan oikeaan jakotilaisuuteen. Mutta tässä dokumentissa on PDF-exploitti, joka tiputtaa takaportin, kun sitä yrittää lukaa. Ja nyt jää vähän ilmaan leijumaan, että kellä taholla, millä taholla olisi niin kuin mielenkiintoa tehdä tämmöinen hyökkäys. Et kauhean paljon vaihtoehtoja ei jää. Ja sitten vielä yksi mielenkiintoinen keissi näihin servereihin liittyen, eli kun nämä varastaa tietoja, niin niiden pitää aina lähettää se jonnekin. Ja nämä palvelimet, mihin se varastettu tieto lähtee, niin se on helppo jäljittää.
Tässä oli yksi tapaus, jota tutkittiin tuolla Dell Secureworksillä, jossa näitä palvelimia, mihin tämä tieto lähti, niin niitä oli kymmenkunta eri puolella maailmaa. Niitä oli monta Jenkeissä, sitten oli yksi Tanskassa, yksi Japanissa, yksi Indonesiassa. Mikään ei viittaa Kiinaan. Mutta kaverini Joe Stewart tutki tämän keissin, ja hän katsoi näitä serveleitä vähän tarkemmin ja löyti sieltä tämmöisen luovan tavan aikaan saada tämmöisen virheilmoituksen näiltä palvelimilta, jolloin hän sai tietoa siitä, että mitä nämä palvelimet oikein teki. Ja näillä kaikilla palvelimilla pyöri proxy, eli välitysohjelmisto, Hotran-niminen kiinalainen proxy, joka ottaa sinne tulevan datan ja lähettää sen eteenpäin. Ja sitten hieman luovasti kaataen nämä palvelimet, Joe sai selville, että minne nämä palvelimet lähettää sen tiedon eteenpäin. Ja se tanskalainen palvelin lähetti kaikki tietonsa eteenpäin IP-osoitteeseen, joka oli Manner-Kiinassa, japanilainen palvelin toiseen IP-osoitteeseen Manner-Kiinassa ja Washingtonin palvelin kolmanteen IP-osoitteeseen Manner-Kiinassa ja kaikki muut palvelimet johonkin näistä kolmesta osoitteesta. Eli kaikki se tieto meni mutkan kautta Kiinaan. Näennäisesti jonnekin muualle, mutta se todellisuudessa Kiinaan. Mutta eihän tämäkään mitään todista, koska voihan se olla, että se menee sieltä Kiinasta sitten vielä eteenpäin. Mutta nämä on niitä syitä, minkä takia Kiinaa näissä usein osoitellaan. Ja reilu vuosi sitten keväällä Kiinan valtiollinen televisiokanava 7, CCTV 7, kanava, ympärivuorokautinen TV-kanava, joka keskittyy maanviljelykseen ja puolustusvoimiin. Kyllä. Julkaisi dokumentin Cyber Storm is Rising. Kybermyrsky on nousemassa. En osaa Kiinaa, en tiedä mitä se on kiinaksi. Puolen tunnin propagandadokumentti, jossa kaksi everstiä selittää hyvinkin tarkkaan, että mitä tämä verkkohyökkäykset oikein tarkoittaa ja miten Kiinan kansantasavalta on valmis puolustamaan kansalaisia läntistä aggressiota vastaan, vaikka nämä tulee tämmöisillä uusilla kybermenetelmillä. Ja tämä on hyvin vauhdikkaasti leikattu dokumentti, siinä on paljon koneita ja koodia pyörii näytöillä ja ihmisiä näppäimistön ääressä ja reitittimet vilkkuu ja tämmöistä tyypillistä niin kuin aika vauhdikasta toimintaa. Mutta se mikä tässä on erityisen mielenkiintoista on, se on ihan pikkuinen klipsi jossain siellä 17 minuutin kohdalla, jossa näkyy muutama hetken ajan juurikin tuossa tietokoneen näyttö. Ja me uskotaan, että tämä klipsi päätyi tänne dokumenttiin vahingossa. Eli siinä vaiheessa, kun tätä on leikattu kasaan, niin kukaan ei ole vaan ymmärtänyt tämän klipsin merkitystä. Siinä näkyy tuommoinen Windows-tietokone, jonka näytöllä näkyy hetken aikaa tuommoinen Windows-ohjelmisto. Ja kun nuo tekstit tuosta kääntää, niin ylhäällä lukee Copyright People's Liberation Army. Sitten siinä lukee sen alla, että valitse kohde. Ja sen jälkeen siinä lukee kohde ja IP-osoite, ja sitten jos napeissa lukee, että cancel tai hyökkää. Ja kun me nähdään, että toi hiiri käy valitsemassa yhden kohteen ja painaa tätä hyökkää nappia, niin jos ton IP-osoitteen resolvoi, niin toi IP-osoite on fyysisesti Jenkeissä. Ja jos jotain tälleen niin voisi kutsua savuavaksi aseeksi. Ja ehkä tässä kaikkein savuavin osio oli se, että kun me tää huomattiin tästä, tietenkin saman tien sitten kirjoittiin meidän blogiin, pieni juttu, niin kaksi päivää myöhemmin se video hävisi sieltä CCTV-seiskan sivuilta, eikä ole tullut takaisin. Luultavasti se oli vahinko, että toi klipsi oli siellä. Mutta ei tämäkään nyt mitään kovin kummoista toimintaa vielä ole, kun lähdetään sitten puhumaan tämmöisestä oikeasta offensiivitoiminnasta, josta meillä on itse asiassa hyvin vähän esimerkkejä. Ja käytännössä kaikki esimerkit liittyy Lähi-Itään, ja niistä valtaosa liittyy Iraniin. Ja Iranissa tietysti syy, minkä takia se on niin paljon esillä, on Iranin ydinohjelma. Com, Natanz, Bushehr ja muut heidän operaationsa. Ja Bushehr on mielenkiintoinen, Bushehrin ydinvoimala. Jos menette Google Mapsiin ja haette sieltä Iranin näytölle ja haette Bushehrin näytölle ja zoomaatte, niin sieltä löytyy kuva Google Mapsista Bushehrin ydinvoimalasta. Ja se mikä tässä kuvassa on mielenkiintoista on nämä yksityiskohdat. Siis Googlen kartta erikseen labeloi, että tässä on Emergency Feedwater Building. Ja tässä on Ventilation Chimney, täällä on Solid Waste Building, turbiinirakennus on tuolla. Street Viewtä ei löydy, mutta kaikki muu. No, kun Stuxnet löydettiin 2009, niin meillä kesti jonkun aikaa ymmärtää, että mistä oikein on kysymys. Aika kauankin aikaa. Sitä tutkittiin yhdessä, käytännössä kaikki virustorjuntafirmat istuivat samalla mailinglistalla, purkista eri puolilla maailmaa ja jakotietoja meillä Suomessa. CIA:lla Australiassa, Symantecilla Kaliforniassa ja niin edelleen. Suurimman osan näistä merkittävistä löydöistä teki Liam O'Murphy, silloin CIA:n työntekijä Australiassa. Ja kun hän lopulta ymmärti, kun me ymmärrettiin, että tämä kohdistuu automaatiojärjestelmiin ja kohdistuu Siemensin PLC-purkkeihin ja että tämä luultavasti kohdistuu Iraniin, niin hän postasi sinne mailing-listalle
semmoisen aika kylmäävän miesti. Muistan vieläkin, kun luin sen viestin, kun hän kirjoitti sinne, että tämä kundit nyt hyvin selvästi näyttää siltä, että tämä hyökkää Irania vastaan ja tämä yrittää tehdä jotain automaatiojärjestelmän muutoksia ja tämä on aika kova juttu. Ja hän nyt haluaa varmuuden vuoksi sanoa ääneen nyt kaikille täällä mailinglistalla, meitä oli siinä 30-40 jätkää, että hänellä ei koskaan ollut eläissään minkäänlaisia itsetuhoisia ajatuksia. Hän haluaa sanoa sen vaan varmuuden vuoksi ääneen tässä, että jos hänet löydetään sitten jostakin, niin hän ei tehnyt sitä itse. Mutta Laajan edelleen voi oikein hyvin nyt 3 vuotta myöhemmin, ei mitään käy. Mutta se tavallaan kuvastaa sitä paranoiaa, mikä meilläkin oli niin kun turvafirmojen piirissä, kun tajuttiin, että tämä on niin kun oikeasti valtiollinen hyökkäys. Tämä oikeasti kohdistuu ydinjärjestelmiin. Tämä tekee asioita, mitä me koskaan aikaisemmin nähty. Ja pelkästään kun nähtiin se vaikeustaso, että siis tämä ei ole mikään rivihaittaohjelma. Tämä on ollut miljoona luokan operaatio. Tässä on ollut läjittäin äijiä tekemässä tätä työkseen pitkiä aikoja. Paljon monimutkaisempia kuin mitä on koskaan nähty. Sen jälkeen on nähty monimutkaisempia samaan operaatioon liittyviä muita haittaohjelmia, kuten Flame, joka on merkittävästi vielä monimutkaisempi kuin Stuxnet. Ja me tiedettiin hyvin suurella varmuudella jo 2009 kesällä, että kohteena oli Natanz, Natanzin ydinrikastamo Iranissa. Tähän ei varmistunut kuin sitten 2 vuotta myöhemmin. Mutta se syy, miksi se tiedettiin niin varmasti, oli tämä koodin rakenne. Eli siellä koodin rakenteessa, kun Stuxnet etsii kohdettaan, niin se levii mihin vaan koneeseen. Stuxnet on levinnyt Suomeen. Suomesta löytyi tuhansia Stuxnetin saastumia Windows-tietokoneita. Suomesta ne ei tee yhtään mitään, koska Stuxnet menee Windows-tietokoneeseen, leviää sitä eteenpäin USB-tikuilla, mutta se ei tee siinä koneessa mitään, jollei siitä koneesta löydy Siemensin Step 7-nimistä softaa. Ja teillä kenelläkään ei ole Siemensin Step 7-nimistä softaa, koska se on ohjelma, jolla ohjelmoidaan PLC-automaatiolaitteet. Jos koneesta löytyy Step 7, se ei sittenkään tehnyt mitään, ellei siihen laitteeseen ollut kytketty USB-kaapelilla tämmöistä Siemensin PLC-purkkia, automaatiopurkkia. Ja jos se laite oli kytketty, niin tarkisti, että se piti olla tietynlainen S7400, jos ei se ollut oikeanlainen purkki, niin se ei tehnyt mitään. Jos se löytyi, jos siihen koneeseen oli kytketty oikeanlainen purkki, niin sitten se ohjelmoi sen uudelleen. Se ohjelmoi sen uudelleen niin, että kun se sitten myöhemmin kytkettiin irti siitä tietokoneesta ja vietiin tehtaaseen ja pantiin ohjaamaan muita laitteita, niin jos se ohjattava laite oli Vakonin korkeataajuusmuuntaja, joka on Suomessa Vaasassa tehty korkeataajuusmuuntaja, niin sitten se muutti sen kierrosnopeuksia aikaansaaden sentrifugien feilaamisia. Tämä oli se, mitä se pyrki tekemään. Mutta että sen kohdennus oli hyvin tarkka. Se ei tehnyt mitään, ellei se uudelleen ohjelmoitu PLC-laite ollut viety tehtaaseen, jossa oli täsmälleen tietyn tyyppinen rakenne näitä Vakonin korkeataajuusmuuttajia. Siinä piti olla aina 4 vierekkäin, ja ne oli tämmöisessä vähän niin kuin Fibonaccin sarjassa, mutta ei ihan. Siinä piti olla ryhmiteltynä niin kuin 1, 1, 2, 2, 4, 6, 8, 8. Tämmöinen tietty ryhmitys. Tämä oli ikään kuin sormenjälki. Tämä on se tehdas, mitä Stuxnet etsii. Jos ei se ole täällä, niin se ei tee mitään. Jolloin kysymykseksi muuttui, mistä maailmassa löytyy teollisuuslaitos, jossa on tämmöinen rakenne Vakonin korkeataajuusmuuttajia. Ja Vakonin muuttajia voi käyttää mihin vaan. Niitä esimerkiksi käytetään paljon kompressorijärjestelmissä. Se ei mitenkään tarvitse olla mikään sentrifugi, mitä se pyörittää. No me epäiltiin, että oli Iranissa, mutta mitenkäs ihmeessä nyt sitten varmistetaan, että Iranista, esimerkiksi Natanzista, löytyisi tämmöinen rakenne, koska iranilaiset ei kerro ja mistään netistä tämmöisiä tietoja ei löydy, paitsi että löytyy. Nimittäin jos menee presidentti Iranin presidentin web-sivulle, niin sieltä löytyy valokuvia hänen valtiovierailustaan ja vierailustaan kotimaissa eri maissa tai eri yrityksissä. Hän tekee yritysvierailuja niin kuin Suomessakin presidentti käy firmoissa ja hän on käynyt Natanzissa. Ja siellä on valokuvia vierailusta, jossa muun muassa näkyy kuuluisasti nämä sentrifugit. Tästä kuvasta hän ei vielä pysty päättelemään mitään sitä loogisesta rakenteesta, mutta tässä kuvasarjassa, joka on muuten kuvattu Canon EOS:llä, niin alkuperäiset RAW-kuvat löytyy sieltä presidentin saitilta edelleen tänä päivänä. Sieltä löytyy yksi valokuva, missä hän on tämmöisen tietokoneen ääressä. Ja koska sieltä löytyy ne RAW-kuvat, niin voidaan zoomata, niin me nähdään, että siinä tietokoneen näytöllä näkyy tämmöinen rakenne, joka on täsmälleen identtinen sen kanssa, mitä Stuxnet etsii. Eli me siis tiedettiin varmuudella, että kohde oli Natanz jo 2009, vaikka kukaan ei ollut tätä millään lailla varmistanut, pohjautuen valokuvaan, joka löytyi presidentin sivustolta. Nythän tämä tiedetään varmuudella jo muutenkin sen takia, että Yhdysvaltain Valkoinen talo on vuotanut tämän tiedon ja vahvistanut, että kyllä, kyseessä on ollut Yhdysvaltain valtion operaatio yhdessä Israelin kanssa ja kohteena on ollut nimenomaan Iran ja nimenomaan Natanz.
Ja tämä on ollut osa isoa operaatiota, josta Saksat on ollut vain yksi haittaohjelma. Se on ainoa, mitä me on löydetty, joka pyrkii näitä automaatiojärjestelmiä. Eli ainoa, joka pyrkii tekemään mitään fyysistä. Staxet pystyy pahimmillaan räjäyttämään sensifugeja. Se ehkä jopa räjäytti niitä, ehkä se jopa tappoi ihmisiä näin tehdessä. Tätä me ei tiedetä. Mutta se on ainoa, joka yrittää tehdä mitään fyysistä. Nämä kaikki muut on tiedon keräyshaittaohjelmia. Eli Duku, Flame, Gauss, Miniflame. Saastuttaa koneita ja kerää tietoa. Semmoista tietoa, mitä tarvitaan hyökkäykseen, kuten Stuxnet. Eli me oletetaan, että Stuxnet-hyökkäys toteutettiin, kun oli ensikerätty tietoa jollakin vastaavalla haittaohjelmalla, kuten nämä Flameit ja Dukut. Ja tämä tieto, mitä me nykypäivänä tiedetään Operaatio Olympikista, pohjautuu pitkälti tähän kirjaan. David Sangerin, New York Timesin toimittajan kirjaan Confront and Conceal tuli ulos toukokuussa. Siinä on kolme osiota. Yksi puhuu ulkopolitiikkaa, yksi puhuu droneista. Yksi osio puhuu pelkästään tästä Operation Olympic Gamesista, jossa hyvin selkeästi myöskin todetaan se, että kyseessä tosiaan oli Yhdysvaltain ja Israelin yhteisoperaatio. Ehkä ennen kaikkea niin, että Israel oli siellä se toimipaneva kokoonpano ja jenkit tuli siihen aktiiviseksi osapuoliksi mukaan vähän niin kuin kontrolloidakseen ja rauhoittaakseen sitä operaatiota. Mutta joka tapauksessa minä en usko siihen, että nämä tiedot olisi Valkoisesta talosta vuotanut mitenkään vahingossa. Kyllä nämä on ihan vuotamalla vuodettu nimenomaan Sangerille. No, Iranin ydinohjelmaoperaatiosta sekä tästä heidän ydinvoimaloistaan että sitten väitetystä todennäköisestä ydinaseohjelmastaan vastaa Atom Energy Organization of Iran, AEOI. Ja tämä organisaatio ei ole mulle mitenkään erityisen tuttu, mutta mä sain sieltä sähköpostia nyt heinäkuussa. Sieltä lähetti mulle sähköposti yksi tämmöinen ydintutkija. Ja hän ilmoitti, että heillä on taas uusi hyökkäys käynnissä, ja hän haluaa kertoa koko maailmalle, että tämmöinen on taas käynnissä. Ja lähetteli sitä erinäköisiä yksityiskohtia. Mukaan lukee semmoisen yksityiskohdan, että se mitä ne saastuneet työasemat tekee, on, että ne rupeaa soittamaan ACDCin Thunderstruckia omia aikojaan. Ja tähän nyt kuulostaa aika ufolta, minkä takia se tekisi näin. Niin joo, tosiaan tässä on tärkeä typo. Se väittää meilistä, että tämmöinen amerikkalainen ACDC, mutta sehän on australialainen bändi. Joka tapauksessa meillä ei ole mitään todistetta, että näin olisi oikeasti käynyt. Se, mitä kyllä tapahtuu, on, että tämä meili tuli oikeasti sieltä AEOI:sta, ja mä vaihdoin sähköposta edes takaisin, ja ne meili todella tuli sieltä. En tiedä sitten, että oliko tämä joku läppä vai oliko oikeasti käynyt näin, mutta ehkä näin kävi. Koska yksi teoria, minkä takia hyökkäjä tekisi tämmöisen hyökkäyksen, missä hän ikään kuin tulee esiin ja näyttää kohteille olevansa siellä, olisi se, että hyökkäjä on jo tehnyt mitä halusi. Ja nyt hän haluaa vain näyttää rivityöntekijöille, että teidän IT ei osaa mitään. Teidän IT-turvajätkät ei pysty suojelemaan teidän koneita, mikä on ilmiselvää, jos koneet soittaa ACDC:tä. Mutta tätä me ei todella tosta varmuudella sanoa, mutta se mikä tässä oli mielenkiintoista oli, että 4 viikkoa tämän sähköpostikirjeenvaihdon jälkeen löydettiin Gauss, joka liittyy Stuxnettiin ja Flameen, siellä on yhtenäistä koodia. Ja Gauss salakirjoittaa kaiken verkkoliikenteensä käyttäen 16-bittistä XORia, eli käytännössä 4 merkillä. Ja ne 4 merkkiä, joilla Gauss salaa verkkoliikenteensä, ovat A, C, D, C. No sehän voi olla sattumaa tietysti. Mutta tämä koko kuvio, missä oikeastaan koko meidänkin yhteiskunta pyörii automaatiojärjestelmien päällä. Tietokoneet ohjaa sähköjakeluun, vedenjakeluun, ohjaa mediaa. Niin kuin varmaan olette samaa mieltä tästä. Jos tietojärjestelmät spragaa, niin Hesari ei tule ulos. Ohjaa meidän kemian teollisuutta, ohjaa meidän elintarviketeollisuutta, ohjaa ihan kaikkea. Se on tullut meille hirveästi lisää tuottavuutta ja tehokkuutta, mutta kyllä se tekee meistä myöskin haavoittuvia. Mutta ei tässä kauheasti vaihtoehtoja, ei myöskään voida mennä takaisin enää menneisyyteen. Näin tässä vaan on käynyt. Ja Applesta kun usein puhutaan maailman suurimpana yrityksenä, niin sehän on vain maailman suurin pörssilistattu yritys. Oikeasti maailman suurin yritys on Saudi Aramco, Saudi-Arabian valtiollinen öljyyhtiö, joka on ehkä tuplasti Applea isompi yritys. Ja heillä kävi tämmöinen hyökkäys 3 kuukautta sitten, missä noin 75% Saudi Aramcon työasemista tuhoutui, eli heidän Windows-koneensa ylikirjoitettiin niin, että ne ei enää muutannut, niistä hävisi kaikki tiedot. Ylikirjoitettiin yhdellä tiedostolla, ja se tiedosto oli valokuva palavasta lipusta, palavasta Amerikan lipusta. Saudi Aramcon tuotanto seisahtui, heidän koko operaationsa oli vähän aikaa alhaalla, ovat nyt toipuneet.
Mutta mielenkiintoista tässä on se, että tämä samainen David Sanger New York Timesista on nyt kirjoittanut 2 kansijuttua New York Timesiin, missä hän suoraan sanoo, että tämä oli Iranin kosto Stuxnetistä. Ja mä en nyt ihan oikein usko tätä ihan näin suoraan. Ei tässä ole mitään järkeä edes. Minkä takia Iran kostaisi Israelin ja Yhdysvaltain hyökkäyksen hyökkäämällä Saudeja vastaan? Mutta näin Sanger kuitenkin tässä kovasti väittää. Täällä on jotain, jonkunnäköistä peliä siellä on selvästi menossa tuolla taustalla. Se, että kuka tämän hyökkäyksen oikeasti teki, niin sitä en tiedä. Farsi News, Iranin vapaa lainausmerkeisessä lehdistö, julkaisi viime yönä uutisen, missä ne ilmoitti, että Pentagon teki tämän hyökkäyksen. Mutta ei sekään nyt tullut kauhean loogiselta. Mutta niin kuin sanoin, kaikkein monimutkaisin näistä valtiollisista haittoilmista, mitä on koskaan nähty, on Flame. Se on yksi suurimmista haittoilmista, mitä on koskaan nähty. Siinä on huimia yksityiskohtia. Kun se saastuttaa käyttäjän koneen, niin se kerää sieltä tietoja, sitten se läpikäy käyttäjän Dropbox-jaot, kerää sieltä dokumentit, sitten se läpikäy verkkolevy. Ja jos on vähänkin isompi verkkolevy, niin sieltä ei voi millään viedä kaikkia dokumentteja, kun siellä on liikaa dokumentteja. Voitte kuvitella, että teidän verkosta ei millään voisi varastaa kaikkia dokumentteja, kun niitä on liikaa. Ei meiltäkään. Niinpä se läpikäy tämmöiset verkkolevyt ja ottaa sieltä tämmöisiä näytteitä. Se ottaa dokumenteista muutaman lauseen, Excelistä yhden sheetin, PowerPoint-esityksestä yhden slaidin. Pakkaa ne, käyttää omaa pakkauskonettaan, pistää ne SQL-tietokantaan ja lähettää ne tiedot hyökkääjälle jonnekin päin jenkkeen. Sen lisäksi se läpikäy kaikki JPEGit, mitä löytyy koneesta tai Dropboxista tai verkkolevyiltä. Se ei varasta niitä kuvia, vaan se ottaa niistä ainoastaan GPS-koordinaatit, jotka voidaan päätellä, että missä nämä kohteet liikkuu, koska missä päin ne ottaa valokuvia, niin sieltä päin löytyy koordinaatteja näistä valokuvista. Sen jälkeen se ottaa Bluetoothin kautta yhteyden kaikkiin kännyköihin, mitä siinä saastuneen Windows-läppärin liepeillä on. Tukee nokialaisia, Androidia, iPhonea, kerää sieltä puhelinluettelon siitä saastuneesta, tai niistä kännyköistä. Kännyköt ei saastu, se ottaa Bluetoothin kautta sen puhelinluettelon, pistää sinne SQL-kantaansa ja lähettää jenkkeen. Sitten sen lisäksi, kun miettii, miten tämä leviää, se leviää naamioituen Windowsin päivityspalvelimeksi. Jos teidän verkossanne olisi ollut yksikin Flamein saastuttama kone, niin joka ainoa teidän Windows-koneistanne olisi saastunut. Ja siihen ei olisi auttanut yhtään mikään. Ei kertakaikkiaan mikään. Mun kone olisi saastunut. Jos mun Windows-kone on samassa verkossa Flamein kanssa, niin mun Windows-kone on saastu, mikä on aika huimaa, koska se olisi tullut Windows-päivityksenä, se valehteli olevansa Windowsin päivityspalvelin. Mutta tämmöinen ei toimi, koska aina kun tulee päivitys, niin sitä ei hyväksytä, ellei se ole Microsoftin allekirjoittama. Ainoa ongelma tässä oli se, että tämä Flamein päivitys oli Microsoftin allekirjoittama. Ja Microsoft ei tietenkään ollut allekirjoittanut sitä itse, vaan tämä allekirjoitus oli väärennetty. Ja tämmöisen allekirjoituksen väärentäminen ei ole helppo temppu. Se ei ole ollenkaan helppo temppu. Se vaatii maailmanluokan kryptograafeja, vaatii tohtoritason matemaatikkoja, vaatii supertietokoneita. Niin tehokkaita supertietokoneita, että esimerkiksi Suomella ei varmaan ole sellaista. Niitä hyökkäys vaikeustasoltaan on ollut ihan käsittämättömän kova. Ja voi tavallaan kuvitella, että mitä Microsoftilla, kun on niinku tajunnut, että mitä on tapahtunut. Ja siellä on kyllä varmaan ollut mielenkiintoiset hetket. Mä muistan, mä heräsin maanantai-aamuna, Flamein jälkeisenä maanantai-aamuna, aamu 8:00, katoin uutisia, ja siellä luki, että Microsoftilta on tullut ylimääräinen turvapäivitys. Okei, mikäs tää on? Se on tämmöinen turvapäivitys, missä ne revokoi yhden niiden ruutti-sertifikaateista, mikä on aika iso juttu. Sitten mä mitä helvettiä? Sitten mä katsoin, miksi? No sanoit, että koska Flame käytti, niin se oli bruteforstettu tämmöinen sertifikaatti, joka liittyy tähän ruutti-sertifikaattiin. Sitten mä olisin katsoin, että hetkinen, mihin aikaan tämä päivitys oikein tuli? Se oli julkaistu aamu 4:00 Seattlen aikaa. Aamu 4:00 sunnuntai maanantai yönä. Sieltä. Sitten pysin katsomaan, että missä kaikki mun Microsoft-kaverit on. Kaikki mailinglistat, kaikki mun sähköpostit, kaikki Twitteri, kaikki blogit. Kaikki oli ollut täysin hiljaa torstaista asti. Ei yhtään mitään kommunikaatiota. Se on varmaan torstaina löydetty. Sitten on ollut täydessä radiohiljaisuudessa sunnuntai-maanantai-aamuun asti, kunnes se sai päivityksen pihalle. Ja mä en tiedä, mitä Microsoftilla on tapahtunut silloin torstaina, kun ne on tajunnut tämän. Mutta kun ne on tajunnut, että heidän tärkein verkkoonsa. Heidän Microsoft Update-verkko, jossa on kiinni 900 miljoonaa maksavaa asiakasta, niin tämä on murrettu. Ja se, joka sen on murtanut, on heidän oma hallituksensa. Niin siellä on varmaan ollut aika jännät keskustelut, ja mä voisin hyvin kuvitella, että tämä on sen verran jo iso juttu, että siellä on ollut tämmöinen konferenssipuhelu, jossa on ollut osanottajina veikkaan Steve Ballmer, Bill Gates, Barack Obama, ehkä pari muuta jannua. Sitten on käynyt tämmöinen keskustelu, et, Mr. President, would you please, could you please stop, jotain tällaista. Koska samaan aikaan tietysti luultavasti Yhdysvaltain hallitus on Microsoftin suurin yksittäinen asiakas. Tämä on todella
kyllä niin kuin mielenkiintoinen kuvio, mitä tuolla kaiken tämän takana pelataan. Ja iso osa tästä näihin liittyvästä operaatiosta vuotaa julkisuuteen, kun katsoo, että mitä rekrymarkkinoilla näkyy. Ennen kaikkea Jenkeissä, mutta myöskin muualla päin maailmaa. Katsoo, että mitä armeijat rekrytoi, mitä tiedusteluorganisaat rekrytoi, ennen kaikkea mitä puolustusvalmistajat rekrytoi. Tässä on SAIC, maailman 7. suurin puolustusvälinen valmistaja. Heillä on parhaillaan haussa auki 137 paikkaa, jossa haetaan hyökkääjiä tekemään exploitteja tulevia hyökkäyksiä varten. 137 top secret luokiteltu kaveria on avoin positio odottaa. Northrop Grummanilla 80 positio auki top secret luokitellulle jannuille tekemään hyökkäyksiä. Tässä on suoraan hetken, tämä on Telecommunication Systems, hakee exploit developereita töihin Fort Meadiin, mikä ehkä jollekin kertoo jotain. Toisaalta sieltä löytyy ihan suoraan myös NSA itse, tässä on nsa.gov-sivulta, haetaan CNO-operaatioihin, eli Computer Network Operations, hyökkäysnörttejä. Ja tässä General Dynamics hakee kundeja tekemään top secret luokituksella exploitteja kohteena Android, BlackBerry, iPhone ja iPad. Valitettavasti Windows Phone ei ole heillä enää kiitollisia. Mutta on tämäkin aika huimaa. Ei pelkästään se, että miten nämä niin kuin tiedot vuotaa rekryjen kautta, vaan myöskin se, että tämä oikeasti on käynnissä. Tällainen arms race on kyllä niin kuin lähtenyt liikkeelle. Josta voidaan sitten päätellä, että jos ydinfyysikkojen viattomuus meni silloin 4-5, kun ensimmäinen ydinpommi räjäytettiin, niin ihan samalla tavalla nörttien viattomuus meni sitten 2009, kun Stuxnet saastutti tämän. Tämä tässä on Siemensin PLC S7400. Tämä on se, mitä Stuxnet saastutti. Kiitoksia. Joo, kiitos Mikko. Mahtava esitys, varmaan satoja kysymyksiä kysyttävänä. Mä kysyn ekana sen, että onko teidän tämän kaiken keskellä vaikea pysyä puolueettomina? Sä oot melkein NATO-maassa toimivan yrityksen palkkalistalla ja varmaan tiivisti yhteydessä Suomenkin viranomaisiin ja muihin, niin miten te ette ole kuitenkaan tämän pelin ulkopuolella? Niin miten sä näet sun oman roolin tässä? No ihan ensimmäinen asia tietysti on se, että tämmöiset ilmiöt aikaansaa organisaatiossa levottomuutta ja ne kaipaa enemmän turvaa, mikä tarkoittaa, että meillä on enemmän bisnestä, mikä on aika raadollista, mutta näin se oikeasti on. Ja se on meille, ehkä vähän nurinkurisesti kyllä, niin se on aika kiitollinen tilanne, koska nyt sitten ajatellaan jotain kriittistä organisaatiota, joka on oikeasti huolissaan tämmöisistä hyökkäyksistä, niin heillä niin kuin vaihtoehto, että mistä haluaa ostaa turvaa. Haluatko ostaa Jenkeistä? Vai haluatko ostaa Kiinasta? Vai haluatko ostaa tuolta Itä-Blogin maista? Vai haluatko ostaa Suomesta, joka on maailman vähiten korruptoituneen maa ja hyvinkin riippumaton. Ja tämä on näkynyt meillä tämmöisenä kysyntänä, että Suomi koetaan niin kuin hyvänä paikkana ostaa turvaa. Ja tietysti me ollaan samaa mieltä. Mielellään me tietysti turvaa toimitetaan. Mutta kyllä tämä myöskin tuo semmoisia mielikuvia, että sitten jos ja kun tulee uusia isoja kriisejä, niin kyllä niin kuin virustorjuntafirmat ja turvafirmat on niin kuin pelinappulana mukana siinä. Ennen kaikkea Kaspersky Moskovasta on ollut hyvin aktiivinen näiden jenkkihyökkäysten etsimisessä ja purkamisessa ja julkaisemisessa. Ja no, jos nyt tätä vähänkin miettii, niin en pitäisi mitenkään, olisi täysin loogista, että esimerkiksi jenkkitiedustelu pyrkisi soluttautumaan sinne ja keräämään tietoa sieltä tai jollakin tavalla olemaan sitten jonkinnäköisessä toimintakynnissä heitä vastaan, jos tarvittuisi. Kyllä sitten tämmöinen ilmiö on tullut. Meidän rooli toimittajille usein sanotaan, meillä Helsingin Sanomissa on monesti sanottu, että jos tulee tiukka paikka, niin me ollaan aina viime kädessä eduskunnan puolella. Mutta jos tulee tiukka paikka, niin oletteko te viime kädessä sitten Suomen puolella? No ei tästä tietenkään mitään julkilausumaa tai päätöstä ole, kun firma on kansainvälinen ja firma on pörssiyritys. Mutta kyllä nyt aika suomalainen firma silti ollaan. Et näin. Hyvä. Mitäs varmasti muilla on tosi paljon kysymyksiä? Tää sieltä kukaan eka. Täällä on Johanneksella ainakin ensimmäinen kysymys.
Moi, hei, tosi hyvää räppiä, kiitos. Tämä oli erittäin kiinnostavaa. Mulle tuli mieleen, itse asiassa tästä äskeisestä kommentista tuli ekana mieleen, että onko siellä rekrytoinnissa, niin tämä otetaanko huomioon jo, että teillekin voi tulla tyyppejä, jotka on itse asiassa kahdella motivaatiolla töitä tekemässä. Joo, kyllä tämä on huomioitu ja se on vaikea yhtälö, koska mekin palkataan paljon ihmisiä eri puolilla maailmaa. Meillä on 22 konttoria ja meidän suurin labra on Helsingissä, mutta toiseksi suurin on Kuala Lumpurissa. Se on se vaikea. Suomessa kaikki rekrytoitavat käy Supon kautta, mutta ei se nyt paljon. Suomalaiset henkilöt kyllä saa sieltä sekattua, mutta ulkomaiset on vähän vaikea. Joo, se on ihan oikea ongelma. Itse asiassa tästä Suposta sitten hyvä loikka siihen, että teettekö te niin kuin julkilaustusten yhteistyötä puolustusvoimien tai Supon kanssa niin näissä asioissa? Tai ikään kuin suoraan konsultoitte tai pyytäkö he teiltä niin kuin virtaa puhelimissa? Kyllä tehdään. Kyllä tehdään oikeastaan kaikkien Suomen viranomaisten kanssa tehdään tosi paljon. Et osa siitä on ihan, niin kuin, esimerkiksi viestintäviraston kanssa meillä on yhteistyösopimus ja näin. Mutta sitten me muut viranomaispelurit joko toimittaa meille näytteitä, ja me ei tietysti vastaanota näytteitä keneltä vaan, mistä vaan mielellään. Mutta monet näistä keisistä on semmoisia, että ne on tosi kiinnostavia ja ne halutaan meillä tutkia. Sitten meillä on tietysti paljon asiakkaita Suomessa. Suomessa on aika selvä, että meillä on aika vahva markkinaosuus julkisessa hallinnon puolella. Joo, puolustautuminen valtiollista hyökkäystä vastaan on vaikea. Mä oon käyttänyt esimerkkinä tätä James Bond-vertausta. Että jos James Bond haluaa tappaa sun, niin se on niin tosi vaikea estää sitä. Kyllä se niin saa sut tapettua, vaikka kuinka juoksee ja vaikka kuinka on kypärä päässä. Ja vaikka olisi luotiliivitkin, niin silti se tappaa. Et samalla lailla, jos hyökkäjällä on yhtä isot resurssit tämmöisessä kyberhyökkäyksessä, niin se on vaikeaa. Ihan yksinkertaisin, mitä paljon nähdään, on se, että mennään irti verkoista. Eli että verkkopohjainen hyökkäys ei enää onnistu. Mutta niin kuin nyt nähtiin Iranissa, niin ei ne ydinjärjestelmät, mikään niistä ei ollut verkossa. Stuxnet leviää USB-tikuilla juurikin sen takia, että kohde ei ollut verkossa. Ja monet näistä hyökkäyksistä voidaan toteuttaa myyrien avulla. Eli viedään se hyökkäys ihan fyysisesti paikan päälle. Tai trojanisoidun hardwaren kautta. Ja se ei tarvitse olla mikään tietokone, se voi olla vaikka printeri tai mikä tahansa muu laite, mikä se organisaatio viedään, joka lähettää tämän hyökkäyksen liikkeelle. Me ei olla millään lailla luovutettu tässä taistelussa. Eli meillä on parhaillaan projektit käynnissä, jossa me mietitään mekanismeja, joilla tämmöisiä käytännössä rajattomilla budjeteilla tehtyjä hyökkäyksiä vastaan voisi suojautua. Se on vaikeaa, se on kallista, se on hankalaa, mutta vaikuttaa kovasti siltä, että siellä on organisaatioita, jotka on valmiita tekemään tämmöisiä, suojautumaan tämmöisillä äärimmäisillä menetelmillä. Mitään sen kummallisempaa suoraan ratkaisua vastausta mulla tähän ei ole antaa, mutta kyllä me tämmöisiä kehitellään. Luulisin, että varmaan teilläkin sitä on tutkittu ja katseltu, että mitä silloin tapahtui. Tätä ei varmaan kannata hirveästi pomota lähteä kysymään. Niin kysyn sitten täällä, että mitä ihmettä tapahtui, kun samaan aikaan sanomaan kohdistui hajautettu palvelunestohyökkäys ja sisäasiainministeriöllä oli valokuntu. Sisäasiainministeriöllä oli valokuituvika ja Hesarilla oli reitittimet mutkalla. Mä olin itse silloin jossakin offsiteilla pelkän kännykän päässä, että mä en pystynyt silloin paikan päällä sitä seuraamaan. Enkä itse jälkikäteen käynyt katsoa kauhean tarkkaan, mitä siellä tapahtui. Mutta mun, niin kun, kattomatta mitään faktojen tuudelleen, niin mun mielikuva kyllä on se, että ei siellä mitään ihmeellistä tapahtu. Siellä oli hyökkäyksiä, mutta hyökkäyksiä näkyy koko ajan. Ja Hesarin sen hetkinen systeemi ei ole mitenkään erityisen tehokkaasti suojattu tämmöiseen hyökkäykseen vastaan. Ja tämmöisen DDoS-hyökkäyksen blokkaaminen, sehän on niin kuin tylsää ja kallista ja hankalaa. Ja sitä kukaan tee, jos ei ole pakko. Yleensä kukaan ei rakenna järjestelmiä DDoSin kestäväksi ennen kuin sinne on kertaalleen tultu oikein huolella. Ei ollut meilläkään. Meidän saitti oli nuri 2006, kun muu-pryymä kaatuminen siirtyi. Sen jälkeen sitten pantiin semmoiset, että ei ole kaatunut sen jälkeen. Tuo on se tosi kallista ja tosi hankalaa. Eikä Suomessa kovin monella organisaatiolla semmoisia ole. Et näin se vähän menee. Nytkin teillä taitaa nykyään olla. Se on se,
sen jälkeen tehtiin asioita. Mutta voisin kysyä tässä välissä, että miten sä näet tuon tulevaisuuden? Tuossa ekonomistissa olikohan se viikko sitten, taisi olla iso juttu siitä, missä ikään kuin asiantuntijat ja ikään kuin hyvin autoritiivisella äänellä ilmoitettiin, että näitä uhkia on ikään kuin liioiteltu, että tämä kyberturvallisuus on tärkeää, mutta se ei ole niin tärkeää kuin moni muu asia. Onko se samaa mieltä vai, vai tuleeko se ydinpommi nyt kohta? No, nämä tämmöiset valtiolliset hyökkäykset, niiden rooli tulee olemaan kaikkein tärkein, sitten kun tulee seuraava iso kriisi. Ne kaikkein kriisi, missä on moderneja valtioita vastakkain. Tämmöistä on nyt oikeasti kauheasti nähty, että Iran on moderni valtio, mutta ei sielläkään ole sotaa. Sitten jos olisi sota, niin tilanne olisi varmaan aika erinäköinen. Yksi jenkkikenraalihan kuuluisasti totesi silloin, kun ne lähti Afganistaniin, että jenkkiarmeija on pannut miljoonia ja miljardia kiinni tämmöiseen high-tech-armeijaan ja high-tech-warfareen. Sitten kun ne meni Afganistaniin ja vastapeluri tulee vastaan kamerilla, niin ne tajusivat, että tämä ei ole high-tech-sota eikä ole low-tech-sota, se on no-tech-sota. Eli näiden merkitys todellisuudessa nähdään vasta sitten seuraavan kerran, kun tulee joku iso kriisi. Siellä. Joo, tämä on just yksi kauhukuva, että nämä hyökkääjät, jotka miljoona budjetilla tekee todella mutkikkaa hyökkäyksiä, niin sitten joku täysin sivullinen hyödyntää sitä hyökkäyksissä, vaikkapa sitä alkuperäistä tekijää vastaan. Tämä on ihan mahdollinen skenaario. Yhtään käytännön esimerkkiä ei ole nähty. Stuxnetin löytäminen ei ole vaikeaa. Mä itse kokeillut tämän. Mulla meni 3 minuuttia löytää Stuxnetin ihan Googlella. Mutta sen muokkaaminen on kyllä vaikeaa. Ei se ole mitenkään helppoa. Varmasti se muokkaaminen on helpompaa kuin Stuxnetin tekeminen nollasta. Mutta ei sitäkään pidä niin liioitella, että noin vaan kävisi. Semmoinen, mikä voisi olla niin kuin kuviteltavissa oleva hyökkäys, jos sanotaan, että joku ääriryhmä, joka ei ole niin kauhean kiinnostunut siitä, että mikä se koodi on, kohteessa kelpaa melkein mikä vaan, eikä ole kiinnostunut siitä, että mitä siellä kohteessa tehdään, kunhan nyt tehdään jotakin tuhoja. Niin Stuxnetin muokkaaminen niin, että se menisi melkein mihin vaan järjestelmään, leviäisi tiettyn aikaa, ja sitten sen jälkeen rupesi tekemään siinä järjestelmässä satunnaisia muutoksia, muuttamaan näiden laitteiden toimintaa satunnaisella tavalla. Tämä ei olisi kauhean vaikeaa. Siitä tietysti seuraa sitten se, että vaikka erinäköiset kemian teollisuuden laitokset rupesi tekemään vääränlaisia tuotoksia tai elintarviketehtaat tekisi pahamman kuin siellä Karjalan piirakoita. Tämmöinen periaatteessa kyllä, yhtään käytännön esimerkki ei enää. Onko oikeus disabloida niin tietoturvajärjestelmät, mutta me olettaisiin Suomessa varmaan hyvässä sellaista, että käytössä mitä veikkaat, jos poliisi ostaa tiedolta tällaisen järjestelmän, niin mitä tulee tapahtumaan? Ostaa mistä? Tiedolta tai vastaavalta paketoimittajilta, mistä nykyisessä Suomessa ostetaan julkiset järjestelmät. Niin. Tähän on helppo vastata. Siitä tulee, kun Frame on ollut suurin ohjelma, mitä on nähty, siitä tulee vielä suurempi ohjelma. Joo, niin kuin sanoin, niin kyllähän Suomessakin viranomaiset ja poliisi tämmöisiä viranomaistrojalaisia haikailee ja on näin myöskin ääneen sanonut. Ja se on ihan selvä, miksi ne haluaa niitä, koska ne on hirveän tehokkaita. Ja tämmöisessä rikoksessa torjunnassa ne toimii. Ja niin kuin sanoin, tässähän ei ole mitään ongelmaa niin kauan, kun epäilty on aina syyllinen. Mä oon näistä kuvioista keskustellut kavereitteni kanssa Jokiniemessä. Ja se on nyt aika paranoinen tilanne, koska me tehdään hirveän paljon yhteistyötä Suomen poliisin ja muiden maiden poliisin kanssa, kun jaadataan näitä verkkorikollisia. Ja sitten on kuitenkin ne samat jätkät, jotka sitten touhuaa näiden poliisitrojalaisten kanssa. Ja mä esimerkiksi koetteen kavereille on sanonut tästä, että jos ne näitä trojalaisia tekee ja käyttää, niin älkää nyt mulle kertoko mitään. Koska jos mä tiedän niistä jotakin, niin me kyllä blokataan ja aiotaan blokata ne. Että jos ne haluaa sitten kiertää meidät, niin sitten täytyy tehdä niin hyvä, että ne ei ole kiinni ja me kyllä yritetään blokata ne. Ja ne toteaa vaan sitten, että joo, no näin se sitten on ja aika hassu kuvio, mutta näin se vaan menee. Jos haluaisi ostaa teiltä, niin pystytte. No me ei myö tällaisia. Tämä on ihan selvä. Me tehdään turvaa, me tehdään tietoturvaa, me blokataan hyökkäyksiä, me ei tehdä hyökkäyksiä. Ihan lyhyesti mainitsit tästä niin kuin Huawei-pelosta, että johonkin laitteeseen on upotettu joku, niin onko niin sulla tiedossa, että voisimme käydä ostamassa esimerkiksi joku printerin tuolta verkkokauppiasta.comista, missä nyt saattaisi olla jo valmiina joku haittaohjelma asennettuna? No, Huawei reitittimissä on reikiä läjäpäin, niin pääsee etäältä kiinni, pystyy ottamaan haltuunsa runkoreitysliikenteen
mut on kovin epäselvää, että onko sinne jätetty tahallaan reikiä vai onko se vaan niin saamari huono koodi. Tätä ei oikein niin saatu selvää, mutta sisään kyllä pääsee, mutta kummasta kysymystä ei oikeastaan tiedetä. Okei. Onko vielä? Jos ei, niin kiitetään vielä Mikkoa tosi kiinnostavasta esityksestä.